No yhtä harmaa keli kuin meikäläisen ohimot. Kiitos. Kuittia. En tarvi, kiitos. Macchiato, por favore. Noin. En tiedä mikä on, mutta varmasti on ryssen tekosia. Mä otin hatsapuri. Tää oli Haapasalo itse myymässä. Jossain taikuisaalissa varastoidaan radioaktiiviset jätteet tuohon merenrantaan, niin siitä sitten morjes ja tervetuloa uuden videon pariin. Tuollaankin sateisessa Vuosaaressa. Se, että minkä takia täällä Vuosaaressa ollaan, niin siihen ei kauhean montaa syytä kyllä ole. Saanko selvää, mutta tuo lukee Check-in Muuga. Eli mennään Viroon Eckerölinella Vuosaari Muuga-reitillä. Tässä ollaan nyt check-in jonossa, tai oikeastaan check-in on tehty jo ja nyt vaan odotellaan, että ruvetaan tonne noin laivaa. Muutama päivä pitäisi olla tuolla Virossa ja ei ole oikein sen tarkemmin mitään suunnitelmia sillä. Kelit ei ole mitään maailman mahtavimpia luvattu, että on vähän sillä, että jos olisi saanut peruttua ja rahat takaisin laivamatkasta, niin olisin melkein perunut. On sen verran surkeita keliä luvattu. Mutta katsotaan mitä paikkoja täältä oikein löytyy. Tai mitä paikkoja tuolta Virosta oikein löytyy. Jotain puskaparkkeja pitäisi käydä testaamassa. Päästiin laivaan ja nyt just ei saada vettäkään ihan hirveästi, mutta kyllä on niin harmaa keli, että voi sentäs. No yhtä harmaa keli kuin meikäläisen ohimot. Joo. Kyllä tää vähän tämmönen laiva on, tämmönen rahtilaiva aina, että täällä on huvitukset aika vähissä. Mutta ruokaa ja juomaa on tarjolla ja on tossa joku pieni toi tax-free myymälläkin. Joo. On kyllä märkä.
Komea hiekkaranta kyllä. Jatkuu aika pitkälle tonne noin. Siellä joku ihan valot vilkkuu. Kyllä. Kello on jotain ihan vajaa 12 nyt, että kohta 12 yöllä, niin saa mennä ottaa välikuolema. Ja nyt me ollaan täällä meren rannalla. Kaperneemessä taisi olla tää paikan nimi. Pääsee vähän kuvaamaan. Kyllä mä täällä eilen illallakin kuvasin, mutta oltiin täällä joskus, kello oli lähelle 12, kun oltiin täällä. Niin oli niin pilvistä, niin oli tosi synkkää. Ei paljon näkynyt mitään. Merellä näkyy vain jotain valoja näkyy tuolla kaukana. Että ei ole sen tarkempia suunnitelmia, mihin täällä Virossa mennään. Puskaparkeissa yövytään, se on ainakin tarkoitus. Ja en tiedä itsekään vielä mihin mennään ja mitä tehdään, mutta tervetuloa mukaan seuraamaan video. Oltiin tossa on ihan parkkipaikka tossa. Olisikohan tästä joku 100 metriä matkaa, niin oltiin siinä yötä. Ei ollut ketään muita, mutta sitten siinä oli vieressä ihan semmoinen Kaperneemen tai RMK-alue, niin siellä näytti olevan kyllä noita tulistelijoita useampiakin, että oli, mitä mä kattelin kilpiä, niin mun mielestä ne oli ihan Viron kilvissä olevia matkailuautoja ja vaunuja oli siellä. Eli täällä Virossa on noita RMK-alueita, niin ne on vähän niin kuin paikallisia metsähallituksen alueita mun mielestä. Ja niissä on niin kuin tulistelupaikat ja sen semmoset, niin niihin voi tuutata ihan puskaparkkiin, että niissä ei ole mun käsittääkseni mitään kieltoja eikä tämmöisiä, että täällä ei olla niin tarkkoja vielä, että mihin autolla saa pysäköidä kautta leiriytyä. Suomessahan koitetaan vissiin sillai pikkuhiljaa mennä, että puskaparkissa ei saisi missään olla. Tai en tiedä. Ei kai se semmoiseen me. Kai siihenkin joku järki tulee. Pitäisi ymmärtää kumminkin tätäkin yhtenä matkailumuotona, että kyllähän tässä kumminkin rahaa tuodaan aina paikkakunnalle, vaikka ei varsinaisesti majoituksesta paljon mitään maksettaisikaan. En tiedä. Mutta täällä on tosiaan tässä rannalla tämmöistä tehty oikein tämmöistä kulkuväylää. En tiedä yhtään, onko tää jotain luonnonsuojelualuetta oikein tää rantatörmä täällä, mutta kyllä täällä ainakin nuotioita on pidetty jonkun verran täällä rannallakin. Kommeita mäntyjä on täällä. Niistä on aika moni on kaatunut tuohon noin rantaan. Mutta nyt on ainakin hieno ilma. Nyt ei voi ilmasta valittaa mitään. Ei välttämättä niin lämmin, että tekisi mieli uimaan mennä. Tuossa on kyllä tosi hienoa toi hiekka, kun tuossa eilen illalla kävin, niin on kyllä todella hienoa hiekkaa. Semmoista, mikä kulkeutuu kyllä joka paikkaan sitten. Mutta tämmöistä tällä kertaa. Ajatus olisi täällä olla nyt sitten, hetkinen, mikä päivä nyt on? Maanantai. Eli sunnuntaina tultiin tänne Viroon ja torstaina pitäisi lähteä Peksettä. Kyllä tässä nyt jotain pitäisi keritä näkemään. On kyllä autolla ennenkin ollut täällä Virossa, että on muutamia paikkoja tullut jo koluttua täältä, mutta katsotaan mitä tällä kertaa löytyy. Aina tietenkin. Sieltä luo auto. Aina tietenkin kannattaisi vähän. Täällä on muuten semmoinen huomio, että täällä on tiet aika suoria. Ei ole paljon mutkia. En tiedä, varmaan johtuu tosta neuvostovallasta. Että siellä on tehty tehokkaasti tiet suoriksi. Ei ole paljon mutkia osunut matkaa. Niin sitä vaan, että tuolla kun johonkin reissuun lähtee, niin jos vaan hiukankin on aikaa, niin kannattaa vähän tutkailla etukäteen paikkoja. Ei se etukäteen tutkailu niin kuin mun mielestä mitään pois ole, että varsinkin tuolla kun on autolla liikenteessä, niin kannattaa vähän tutkailla. Joo. Tässä on puusee ja roskis löytyy kans tästä ihan parkkipaikan vierestä, että
Jos semmosille kokee tarvetta, niin semmoisetkin löytyy. Tuolla on autot ja parkkipaikat. En tiedä mikä on, mutta varmasti on ryssän tekosia tää värkki. Kommesti pakopiippu tossa edessä. Tai sekin jotain. Neuvostotehokkuutta on. Naftaa ei kyllä tosta saatu, mutta kai sen jollain lailla konsti pitäisi saada. Vedän kurkkaa, millainen paikka on. Hello. Löytyykö mitään? Joo. Monen näköistä. Ei olisi paha hintainen retroburgeri. Joo, tässä olikin semmonen keissi, että vaikka tässä on maksuautomaatti, niin joo, mutta toi oli suljettu. Niin ei onnistunut toi maksuautomaatilla maksaminen, niin täytyy mennä tonne sisälle maksaa, mutta onneksi tää oli tää huoltsikko kuitenkin auki. Coffee Terminal. Komea paikka. Circle K. Joo. Ilma on ihan komea. Vähän tuuli käy. Niin no, ois oikeesti aika kuuma. En tiedä minkä maalainen huoltoasemaketju tää Circle K on, mutta ainakin Norjassa on käynyt.
samoilla seteillä. Vähän kattoo mitä täällä on. Jäinen cappuccino ja banaanikaramelli jäälatte. Okei. Tommoset ainakin beef-järkyä löytyy ja siinä olisi kokis slussia ja fantaslussia. Monen näköistä. Nyt menee testiin Kirklekoon hatsapuri. Huoltsikaruuat on aina yleensä vähän semmoisia kysymysmerkkejä, mutta en tiedä. Tää voi olla ihan hyväkin. Kuuma on ainakin. Nyt on tosi kuumaa. Haluatko maistaa hatsapuria? Okei. Okay. Mä sanon tämmöstä. No ei sitten. Otitko sä hatsapuri? Mä otin hatsapuri. Tää oli Haapasalo itse myymässä. Ei oo. Se oli semmonen hatsapuritauko. Ja Kirklekoon oma järkyä. Jaha. Nyt ollaan Ottikan jyrkänteellä. Aurinko paistaa ja on lämmintä ja ei tee mieli ihan tohon reunalle kyllä mennä. Joo, morje. Hetkinen, puhtus tosta Köntsätupen tarra. Mitä ihmettä? Oh my god, onko sulla taskussa? Ei. Joko tänne tulee. Varmaan just jäi plehat siihen äsken. Joo. Tässä on muutama 100 rappusta olisi sitten kiivettävänä. Mutta kai se sen arvostaa. Joo. Rappuset ylös ja alas. Tuommoista kalkkikiveä täällä on tää koko jyrkänne, että on kyllä hurjan näköinen paikka. Tossa on nyt just jotain viidakkoa vähän edessä, mutta vahva suositus kyllä tulla vähän tänne käymään, jos vaan sattuu tänne eksymään. Täällä on hyvät rappuset ja ei tarvitse käpytellä vaan. Ei oo paha. Tää on vähän niin kuin jossain viidakossa oli. Vähän joutui tosta aidan ulkopuolelle pomppaamaan, kun tästä meni kyllä nämä rappuset ylös, mutta takaa alas. Sitten ne lähti vähän niin kuin eri suuntaan tuosta putouksesta ja itse vähän niin kuin enempi kiinnosti toi putous. Ja katsotaan mihin nämä nyt menee, nämä rappuset. Vähän tämmöistä sporttivarttia samalla sitten.
On tää vähän niinku tämmöstä, tosiaan vähän niinku viidakkoa olisi tää. Toi näkyy toi kalkkikiviseinä. En tiedä kuinka pitkälle noin muut mahtaa kävellä. Tuleeko ne ikinä siellä takaisin? On tässä kyllä se, että ei tää kyllä niinku oikein mahdottoman huono kinttuselle ole tarkoitettu tää reitti. Noin rappusta ylös ja alas. Ja nyt noin. Tuolla taisi päästä jo tonne rannalle. Aikamoinen kiipeäminen tästä sitten on kyllä takaisin tänne ylös. Siellä se virtaa. Tässä on tämmönen silta, niin sinne se menee jokeen. Korjaan mereen, laskee. Se laskee siitä Suomenlahteen. Tää on pelkkää leipäkiveä tää ranta. No sitä mä just sanoin, että pelkästään leipäkiviä. Mä aion ottaa täältä yhden kiven. Joo. Tää on vähän niinku jossain taikuissa olisi toi ranta vähän saman tyylistä. Aika viidakkoa. Sieltä se laskee mereen. Suomi on tuolla jossain. Joo, en tiedä unohtuiko mainita, että tää on Valasten vesiputous ja Valasten kanjoni. Ja nämä rappuset menee ton kanjoni pohjalle tonne merenrantaan, että huhhuh. Nyt on liikaa vaatetta päällä ja liian huono kunto. Vähän tuommoista hyvettiä oikein pöytää. Valkosipulileipää, mutta onkin tuommoista tummaa. Ja sitten jotain valkosipuli-tillimajoa. Se on vähän niinku aiolia. Niin vähän niin kuin aiolia, mutta on, mun mielestä siinä on tilliäkin. Suolakurkkua. Vähän leippää. Millä tavalla tämä eroaa saaristolaisleivästä? Mutta kun tässä on jotain noita isompia siemeniä. Niin, jopa ton tyylisiä leipiä meillä niitä kaupasta saa. Tässä vai viittiä pannulla paistaa voissa ja vaihtaa vähän suolaa päälle. Siis niinku jouluna vai? Niin, heillä on semmoinen, missä tässä. Siis sitä kertaa. Röyh. Ne oli semmoset possusaslikit.
Eli täällä sitä ollaan nyt Sillanmäen rannalla. Tää Sillanmäkihän on semmonen vanha suljettu neuvostoaikainen kaupunki, kylä, teollisuuskylä, mikä käsittääkseni avattiin vaan vasta muulle maailmalle 91 vuonna. Siihen saakka tää on ollut suljettu, että käsittääkseni sotilastarpeisiin tehty kaiken näköistä. Niin. Tuolla näkyy noi vihreät vuoret. Niin mun käsittääkseni noi on nyt ne uraanijätevuoret, että se on oikein mainiota touhua toi, että varastoidaan radioaktiiviset jätteet tuohon merenrantaan, niin siitä sitten kai ne sitten pikkuhiljaa sitten ei tarvitse puoliintua niin nopeasti tai radioaktiivisuus, kun osa liukenee tonne mereen. Mutta aika vähän tässä uijia nyt on, että no kelikin on kyllä semmonen, että vähän reilu parikymmentä astetta, 20 astetta maks taitaa olla, 20 astetta taitaa olla lämmintä. Kyllä siellä jotain uijia näkyy tuo kauempana. Semmoista beach lifea täällä. Joka paikassa on vähän erilaiset rannat. Säästu, Pilsner, hele olu. Suja. Sykä ruppee huippaamaan. Joo. Chicken dinner kebab. Oliko se sai se? Kyllä.